En tää kuulu kyllä vittu millään tavalla. Mä oon kyllä nyt vaan liian kännis vittu, en soita saatana yhtään mitään. Mä tunnistan kyllä itse liian kännisen ulostilaan. Mä oon vähän liian kännissä saatana nytte, että ei onnistu, mut kuunnella valmista musiikkia saatana. Tässä on kikka, mä haluun viihdyttää. Nautit tarpeeksi. Miten muu? +6242 Viestin hinta €0.90 kappale ja viestisi tulla. Shell-tunnukset. Ei avausmaksu. Halutessasi voit lähettää viestin studioon. Näppäile P. Väli. Viestillä osoitteesta www.pelipalvelimet.fi. Riakale.fi. Webhotellit. Bouncerit, Shell-tunnukset. Ei avausmaksu. Pasi Radio. Wake up in the morning feeling like P. Diddy. Hey, what up, girl? Ja kukas mahtaa soittaa? Semimatik täällä, iltaa. Mitä kuuluu Semimatikille? Mä heitin teoston tilille vähän rahaa tossa äsken. Kaputsaa tänään, että kohta ainoa systeemi on se tilisiirto tai tekstari, mutta mitä sulle kuuluu? Ja kiitos sulle lahjoituksesta. No oli autopesussa hieman jänniä vaiheita tänään, mutta kyllä niistä selvittiin ihan parin minuutin jännityksellä. Ei meinannut auto nimittäin käydä heti, mutta... Tätä Paseronioa. Anteeksi, mitä? Minkälaisen summan laitoit Paseradioon? Niin teosto on 45€. No mun on pakko laittaa se saman tien vittu tosta niinku tiedät, niin vittu minähän en saa saatana tämmösen summia vittu ansaita perkele, se on pakko laittaa vittu. Joo, mut kun mä laitoin sen sille, minkä sä kerroit. Vittu, kimppaa vittu mun kimppuu saatana, niin voi muuta vittu tehdä. Ainahan niitä pahantahtoisia ihmisiä löytyy, joo. Näin se vaan menee. Väärin. Huomasin, että siinä oli 6 minuuttia, että et sä kiroillu ollenkaan. Ai mitä? Aika 6 minuuttia keskustelit ilman yhtään kirosanaa siinä. Minä yleensä keskustelen asiallisesti ja piste. Joo, se on tää radio on vähän eri juttu taas. Aina. Niin kuin pitääkin tietysti olla. Hei! Joku toivoo tekstiviesti, että vittu sisikätsin Zambi My Car, niin voitko ottaa sen linjalla, niin soitetaan se kappale. Niin, onks... Ota hetki sen linjalla. Wake up in the morning feeling like P. Diddy. Hey, what up, girl? Grab my glasses, I'm out the door, I'm gonna hit... No niin, onks se langan pösketää? On täällä ainakin yks. Semimatikki edelleen. Joo, ne mainokset meni vituus saatana, mutta... Pasitraliin studioon. Tilaa sinäkin pelipalveluita kätevästi tekstosoitteesta www.pelipalvelimet.fi. Riakale.fi. Webhotellit, bouncerit, Shell-tunnukset.
mites mun pitäisi oikeesti elää, kun vittu mä oon rakastunut jo 20 vuotta sitten ja... Tähän sä et aio ottaa, niin... Niin pillua kyllä riittää, mutta... Sitä oikeaa ei oo vielä löytynyt. Ai ei oo löytynyt, mä luulin, että sä ees etsikään. Niitä se on jo löytynyt, mutta se on jo hukka teillä. Ai joo. Niin pitäisikö mun nyt paneskella kaikkea mahdollista, mitä täällä on, vai mitä mun pitäisi tehdä? Se on aika vaikea kysymys kuitenkin minusta. Pitäisikö odotella Jahnukaisen keskustelun lähetyksen, mutta etkö sä osaa antaa vastausta? No tuskin ihan niin hyvä kuin Jahnukainen. Jahnukainen kun antaa sitten vittu vastauksen näihin asioihin? No kyllä, kun niin mä luulen. Eikö se anna? Mikä oli sun pointti soittaa tähän lähetykseen? No, se eikö tänne yleensä ole puheluita vähän niinku kaipailtuja? On, mutta nyt kun sä kerran soitettiin, niin vittu, miten mä saisin omat rakkausongelmani hoidettua? En mä tiennytkään, että sulla olisi ongelmia niissä. Ai et, no nyt tiedät saatana, miten mun pitäis hoitaa vittu näitä vanhoja rakkausongelmiani? Tuohon on niin tosi vaikea vastata, kun ei mulla itellä oikeastaan kokemusta semmoista. No nyt kun sä kerran soitat tänne vittu, niin miten mä saan vanhan rakkautani takaisin? Joo, no täytyy varmaan ainakin yhteyttä siihen jotenkin. Ottaa yhteyttä jonnekin. No siihen rakastettuu. Mutta kun se ei onnistu. Onko se sitten kaput? No se on. Sä et tiedä sen osoitettakaan, että vois lähettää kirjettä tai mitään. No se on naimisissa ja siellä on 3 lasta ja näin poispäin, mutta miten tähän asiaan vittu pitäisi niinku suhtautua? No jos se on niin pitkällä, niin se varmaan täytyy katsella sitten muita naisia ja ihan... No, onko siinä sitten muuta vaihtoehtoa? Mä en oikeastaan tajua, miksi sä kysyt just multa näitä. Siinä soitit tänne näin, niin minä ajattelin just sinulta kysyä tätä asiaa. Tätä sitten voida terveisiä muuten Pialle. Okei, moro. Viestin studioon. Näppäile P. Väli. Viestisi numeroon 16242. Viestin hinta euro 90 senttiä kappale ja viestisi tulla putkahtaa tänne Pasi Radion studioon. Tilaa sinäkin pelipalveluita kätevästi tekstiviestillä osoitteesta www.pelipalvelimet.fi. Riakale.fi. Webhotellit, bouncerit, Shell-tunnukset. Ei avausmaksu. 16242. Viestin hinta euro 90 senttiä kappale ja viestisi tulla putkahtaa tänne Pasi Radion studioon. Tilaa sinäkin pelipalveluita kätevästi tekstiviestillä osoitteesta www.pelipalvelimet.fi. Riakale.fi. Webhotellit, bouncerit, Shell-tunnukset. Ei avausmaksu. Halutessasi voit lähettää viestin studioon.
Näppäile P, väli, viestisi numeroon 16242. Viestin hinta euro 90 senttiä kappale ja viestisi tulla putkahtaa tänne Pasi Radion studioon. Tilaa sinäkin pelipalveluita kätevästi tekstiviestillä osoitteesta www.pelipalvelimet.fi. Odotan linjalla. Riakale.fi. Webhotellit, bouncerit, Shell-tunnukset. Ei avausmaksu. Halutessasi voit lähettää viestin studioon. Näppäile P, väli, viestisi numeroon 16242. Miksi mä kuulun tuonne ihmeääni? Kuka sä soittelee? Täällä on Ice Crystal. Kerro vaan murhees. Mitä kuuluu, kun minä olen yrittänyt soittaa, mulla ei vastata. Tämä ei ole mikään vittu vastauspalvelu. Mitä kuuluu? Niin, minä kysyn. Nyt pääsit lähetykseen. Hankalia ollaan otettu tässä Niinan kaverin kanssa. No hyvin menee siis, saatana. Voiko mennä huonommin? Vois mennä huonomminkin. Aika vitu hyvin silleen menee. Vaikka menneekin päin perästä muuten, mutta niinku tämä menee tosi hyvin. Joo, ootko kuunnellut koko lähetyksen? Mitä? Oletko kuunnellut koko lähetyksen? No rehellisesti sanoin, en ole kuullut ollenkaan, mutta oli niin pakko soittaa. No kerro, mikä sulla on asia. No luuletko sä, että mulla ei ole pääsiä? Mun pitää vaan aina soittaa tänne. No, mutta minun aina asia on se, että mitä Rontille kuuluu. No tuolla kyllättelee, mutta se ei ole se pääasia. Pääasia on se, että pää ei olla siellä. Pääasia on se, että joku suittaa ja jonkun ihmisen asiat on nyt kunnolla. Ai mitä? Siis vittu, hei, men nukkumaan, moro. Näin saisi ottaa Jahnokaiselle, saatana. Ei me ruveta vittu tässä kohtaa niinku ihmettelemään. Sori vaan nyt, saatana, näille, mutta meillä vedetään tätä linjaa ja piste. Ja näin pois päin. Voi voi, jos joku on sitä, että vittu tää on paskallinen, niin vittu tää on paskallinen ja sillä siisti. Otetaan tosta musiikkia. Tekstiviestillä osoitteesta www.pelipalvelimet.fi. Riakale.fi. Webhotellit, bouncerit.
pikkuhiljaa tuossa kuselle ja ehkä me sitten lauletaan aikuinen nainen, saatana. Nauttakaa musiikista. Miten menee? Haloja. Miten menee? Mitäs tässä? Mä oon koittanut ihan vitusti koittaa soittaa sulle, mutta ei oo vaan vastattu mut. Arppa, lottomallekin voi voittaa. Miten menee? No mitäs tässä? Loppuyötä vietetään ja aika hyvässä känässä tässä. Mitäs muuten tässä nyt? Hyvin menee. No ihan vitu hyvin. Et sisuviina on mennyt ihan reilusti. Ei oo paljon litran pullosta jäljellä. Et tota noin, niin ihan vitu hyvin menee. No, haluatko kertoa terveisiä jonnekin vai no? No terveisiä mitä vaan. Mä voin puhua, että on illa sun kanssa, mut tota noin niin. Kerro vaan mistä mä aloitan. Niin. Kerro terveisiä tai vittu suksi vittu. Mä lähetän terveisiä vittu Nyton kanavalle ja koko Pasiradio kanavalle ja vittu koko vittu Suomen kansan paitsi Kataiselle. Kiitos sua puhelusta, moro. Moro. Moi. Thank you.
Näppäile P, väli, viestisi numeroon 16242. Viestin hinta euro 90 senttiä kappale ja viestisi tulla putkahtaa tänne Pasi Radion studioon. Tilaa sinäkin pelipalveluita kätevästi tekstiviestillä osoitteesta www.pelipalvelimet.fi. Riakale.fi. Webhotellit, bouncerit, Shell-tunnukset. Ei. 16242. Viestin hinta euro 90 senttiä kappale ja viestisi tulla putkahtaa tänne Pasi Radion studioon. Tilaa sinäkin pelipalveluita kätevästi tekstiviestillä osoitteesta www.pelipalvelimet.fi. Riakale.fi. Webhotellit, bouncerit, Shell-tunnukset. Ei avausmaksu. No niin, kuka se mahtaa soittaa? No niin, Jumpula Kälävieltä, kuuluuko sinne päin? Kälävieltä, perkelee! No niin, huomenna sinne Lahden suuntaan, miten Pasi näin muuten? Nyt sulla on viimeinen mahdollisuus kertoa vittu, missä mennään. Joo, tällä Kokkolan naapurissa. Sä kaikki on tällä päivällä selville, että missä se Kokkola viipyy, tai missä Kokkola päin on. No kerro vittu, tää on laskusuhtan. Kuule, mulla on probleema. Ihan niinku oikein oikeasti asiaa näin aamuyöstä. No kerro nopsaa vittu, mä rupeen kohta laittaa asemaa alas vittu, kun meillä ei oo enää kuin 200 kuuntelijaa, vähän rapiat. Mun mielestä no mä oon yks niistä. Niin. Tää on mun mielestä liian vähän, mutta kerro nopeesti. No ei sinä mitään ihmeempiä, mutta mulla on... Päämärkkiä vittu keksi. Eikö ne kato sattuustiin käteen siinä kohdalla, kun piti ostaa ne. Ja nyt niihin tuli semmoinen probleema, että niissä on tuo balanssi pois kohdalta. Ei, nyt vittu ruveta mitään vittu teknisiä ongelmia vittu. Jos ei se voi vittu mitään pano-ongelmia, niin vittu antaa olla. Hei, kiitos sulle puhelusta, morjes. Vittu, nyt näytetään ohjelma alas, vittu, kuunnellaan tämä järkevästi eteenpäin, vittu, saatana. Hei, musaa, saatana. Ja 2, viestin hinta, euro 90 senttiä kappale, ja viestisi tulla putkahtaa tänne Pasi Radion studioon. Tilaa sinäkin pelipalveluita kätevästi tekstiviestillä osoitteesta www.pelipalvelimet.fi. Riakale.fi. Webhotellit, bouncerit, Shell-tunnukset. Halutessasi voit lähettää viestin studioon. Näppäile P, väli, viestisi numeroon 16242. Viestin hinta euro 90 senttiä kappale ja viestisi tulla putkahtaa tänne Pasi Radion studioon. Tilaa sinäkin pelipalveluita kätevästi tekstiviestillä osoitteesta www.pelipalvelimet.fi. Riakale.fi. Webhotellit, bouncerit, Shell-tunnukset. Ei avausmaksu. Nää pitää varmaan lukea vittu oikein antaamuksella. Asuntelua, josta vuokraa kaupunki halvemmalla Helsingissä asuntoja niille, ketkä sen tarvitsee. Tää varmaan meni pikkasen ohi, mutta
jos näitä tämmöisiä henkilöitä oikeasti on, niin nämä pitäisi saada oikeasti tänne lähetykseen, että näistä pitäisi saada asuntoja niillä, jotka sen tarvitsee. Eli mulkku, mutta hyvä sydän, sillä on terveislentäjä. Istuu yksi viesti, että en sano, että olisi hyvän tekijä, mutta kännissä se 2009 maksoi yhdelle kodittomalle 6 kuukauden asumiset. Tänä vuonna on ilmeisesti avaamassa työttömien asuminta. Itse olen tavannut kaverini ja enpä usko, että kaveri auttaa kämppä. Omasta mielestäni ja omasta puolestani haluan antaa selvinpäin esimerkiksi sivutilaa tai mulla on aika, mutta jos se menee köyhiin niin, ja persaukisten hyväksi, niin niin sivutilaa löytyy, tekstitilaa, pelkkää tekstiä, jos joku haluaa, niin varmasti löytyy sille tilaa. Mutta viihdykettä meille vitun rallastelijoille tulee tässä. Kuullaan musiikkia. Oliko se tuvuala, saatana? Studioon. Näppäile P, väli, viestisi numeroon 16242. Viestin hinta 1,90 € kappale ja viestisi tulla putkahtaa tänne Pasiradion studioon. Tilaa sinäkin pelipalveluita kätevästi tekstiviestillä osoitteesta www.pelipalvelimet.fi. Riakale.fi. Webhotellit, bouncerit, Shell-tunnukset. Ei avausmaksu. Te voittaja, täällä on näköjään kritisoitu aika pahasti täällä kanavilla. No niin, sun pitäisi olla täällä, mutta vitsi, olet jossain hevon vitussa. Mä oon täällä valitettavasti kotikoneen ääressä, mutta itse asiassa mä luin noita viestejä ja kuuntelin tätä lähetystä tossa ja mä halusin jotenkin hyvittää tämän mun poissaolon nyt, ja sä puhuit noista kodittomien auttamisesta. Niin. Niin tein. Mulla voisi siihen olla jonkunnäköinen ratkaisu, mitä me voitais kimpassa katsoa, mutta totta kai selvinpäin. Mutta, miten me voitais... Yksi ikä juttu, mitä vittu mä sanon saatana, että sä et suoraan vittu, että et tullut tänne perkele silloin, kun oli puhuttu. Joo, mä oon pahoillani siitä, mä nukuin. Joo, no siis kyllä mä voin tuoda sen sinne ihan vaikka tänä viikonloppuna. No edelleenkin mä haluan sanoa sen, että mä haluan nukkua saatana silloin, kun mä haluan nukkua. Mutta mulle tuli oikeasti paha olo tässä, kun mä ajattelin vittu, että Helsingissäkin on oikeasti aika paljon nyt saatana ihmisiä, mitkä nukkuu vittu jossain sillalla. Siis se on ihan totta, siis tuossa joku laittoi, siis mä tiedän kyllä kuka se oli, mutta tuossa joku laittoi, että oli 2009 vähän autettu jotain tyyppiä ja näin poispäin. Niin mä ajattelin sitä, että mä voitais katsoa, kun meillä on semmonen homma tuossa yhden toisen yrittäjän kanssa ja me tullaan varmaan nyt 2010 avaamaan Helsingin seudulle. Ei välttämättä Helsinkiin, se voi olla, että se on Vantaa tai Espoo, riippuu vähän noista kustannuksista, mutta tullaan avaamaan semmoinen yksityinen niin sanottu asuntola. Ja tullaan niin kuin sitä kautta sitten tarjoamaan näille
kodittomille apua, koska kunta ei siihen, tai valtion rahat ei riitä siihen, mutta katsotaan nyt, sitä mä ajattelin, että sitä me voidaan sitten selvinpäin puhua, että pystyykö sitä jotenkin liittää tähän Pasiradioon, mutta joka tapauksessa se läppäri... Mä haluan sit kunniaa, mua vaan vittaa vittu nää satanat kunnat, satana, kun se kuuluu kunnille perille tuo homma. No sehän kuuluu, mutta siis pitää kuitenkin muistaa, että eihän päättäjät ole ne, ketkä periaatteessa elää täällä, vaan siis täällä elää me suomalaiset, ja jokaisen pitää kantaa se oma kortensa kekoon ja tehdä asioiden eteen. Musta vähän tuntuu, että tämä nykyinen vaippaperse yhteiskunta on muodostunut siitä, että kuvitellaan vaan, että valtio tekee päätökset, hallitus tekee päätökset, kukaan ei kuitenkaan äänestä, ja sitten vaan itkee tuolla, että vittuu kaikki menee päin persettä. Eihän tää niinku... Säkin vittu porsastelet noot rahoilla, saatana vittu. Anna mulle 50 000 euroa, vittu, saatana, minkä mä voin laittaa vittu jonnekin jonkun firman kautta, niin jotain kautta yleishyödylliseen käyttöön. Hei. Niin. Mä ensinnäkin sun sanot, että mä porskuttelen rahoilla. No ensinnäkään mulla ei... Niin. No mä en nyt lähde palkkoja sen enempään tähän perustelemaan, mutta joka tapauksessa... Niin... Vittua, kun soitit tänne, jästä kysymyksiä. Niin, mutta joka tapauksessa, niin kyllä sitä on esimerkiksi viime vuonna, niin on tullut autettua niin kuin vähäosaisia. Ja tänä vuonna tullaan vielä enemmän auttamaan, jos on vaan niin kuin mahdollisuus siihen. Lahteen saatana vittu keskusperkele, siellä oli joskus, mutta eipä ole enää. Lahteen vittu parakkiasuntola, mikä vois vittu nää saatana... No... Eikö Lahdessa ollenkaan asuntola? Ei ole. No sit vittu pistää sinne asuntola. Ei se oo sen kummempaa. Mielestä parakkiasuntola pitäis saada vittu Lahteen ja piste. Niin ei se oo sen kummempaa. Olen itse asunut vittu muisessa systeemissä ja... Ei se oikeesti kuuntele. Ei se oo sen kummempaa, kun sä katot sieltä jonkun myytävän tilan. Todennäköisesti se voi olla joku vaikka vittu ihan mikä vaan halli, sä remontoit sen asumiskuntoon, haet sieltä niin kun joko kunnalta tai valtiolta tukea siihen, ja totta kai sä edut ite maksaa siitä, mutta sit vaan pistät sinne, remontoit sen asumiskuntoon, teet sen niin kun asuntolaksi, ja ei se ole sen kummallisempaa, ja siis jonkun verran se maksaa, mutta se kuitenkin auttaa monia ihmisiä, ja mitä enemmän sä autat toisia, niin sitä... helpommin ne auttaa sitten sua, kun on itse hädässä. Nämä, mitkä on vittu täysin asunnottomia, niin niille oikeasti se katto pään päälle ja suihku ja näin poispäin, niin se on muuten vitu iso asia. Niin. Se, että onko sillä yhteiskunnallisesti ajateltuna vittu mitään merkitystä, niin miksi vittu, sun pitäisi olla täällä, mutta vittu sä et ole täällä. Joo, mä pyydän kyllä kaikilta kuuntelijoilta tasapuolisesti anteeksi. Mä päivällä otin tuossa vähän prenkkua, menin puoleksi tunniksi nukkumaan ja tosissaan heräsin 2 aikaan yöllä. Ja siinä vaiheessa, kun tosissaan ne paskat on housussa, niin sitä ei auta muuta kuin miellä kyyneleet ja ottaa totuus vastaan. Mutta mä voisin sen koneen kyllä huomenna tai ylihuomenna sinne teidän nurkkaan toimittaa tuossa muutaman viinapullon kerran ilman lähetystä, ja voidaan sitten, siis mä haluan painottaa, että se ei todellakaan ole mun tapa, niin kuin se ei ole mun tapasta, että sanotaan, että mä en olisi tällä hetkellä tekemässä sitä, mitä mä teen, jos mä en pitäisi lupauksia, mutta tosissaan väsytti niin vitusti, otin 1,5 tuntia unta, ja mä en voi tehdä tekemättömäksi, ja oon tasapuolisesti pahoillani kaikille. Tällä hetkellä se tilanne on se, että mä halusin läppärin tänne. Ja sen jälkeen se lähtee vittu niinku
liikenteeseen. Tai sitten arvo vittu tuolla jossain missä arvot saatana, mutta... Sitten pitää hetkinen tänään kautta, no niin tänään joku ollaan lauantain puolella, niin tossa kun heräilee krapulasta ja lähtee Alkon kautta, niin tulla tuomaan se ja tota, näinhän se menee suoritusbisneksessä. No, kun mä selviin, niin vittu, jos sä maksat naftat, niin kyllä mä tuuhan. Enkä mä sitä yhtään ihmettele, mä oisin ite varmaan tehnyt pahemminkin, mutta tota, näillä mennään, niille ei voi... Mitä nyt vittu tuonne 40 päähän vittu palaa? Mut se mikä on positiivista, niin tänään on sentään saatu järkättyä potkut kautta liiketoimintakielto yhdelle välittäjälle. Se no en mä tiedä, onko sekään vittu periaatteellisesti niinku semmonen järkijuttu, mutta... On se siinä mielessä, että jos niin kun kaveri ei toimi sen mukaan, mitä lupaa ja tekee, niin kuin mä esimerkiksi tänään, sua vituttaa helvetissä se, että mä en tullut sinne, vaikka mä lupasin, koska mä nukuin. Niin mieti, kun se toistuisi kerta toisensa jälkeen. Mun mielestä tarkoittaa sitä, että vittu, sua ei kiinnostunut tämä asia. Kyllä mua kiinnosti, mutta ihan oikeasti mä menin nukkuun. Säkin oot monen ihmisen esimies, eikö vaan? No... Se jätetään kertomatta tässä lähetyksessä. Kerro vittu ne se... Siis säkin oot monen ihmisen esimies. Niin se vedät tiettyjä johtopäätöksiä. Ja se mulla on lupasit vittu, että sä oot täällä saatana 8 aikaa. Kello 20.00. Sua ei näy vittu, ei kuulu, ei vittu, ei tee mitään. Niin sitä voidaan vetää jo tietynlaisia johtopäätöksiä. Et sua ei niinku kiinnosta vittu koko asia. Kyllä mua ihan oikeesti kiinnostaa auttaa ihmisiä. Vaan sen sinne ja sä voit arpoa sen sitten. Mä en oo huomenna vittu ajokuntoinen sunnuntaina korkeintaan ajokuntoinen. Ja toisekseen mä en ole vittu oikeesti vittu oikee henkilö arpomaan sitä. Tai siis kertomaan sitä kuka on sen... Siis mä en oo vittu tuomari tos kohtaa. Joo, mä voin arpoa sen niillä perustein, kuka perustelee tarvitsemansa sen parhaiten. Ja sillä samalla me tuetaan Pasiradion toimintaa, että nämä perustelut pitää laittaa tekstiviestillä. Niin, mutta minä en ole se henkilö, kuka vittu niitä määrittelee. Mä oon tehnyt sen päätöksen. Mä oon tehnyt paskoja päätöksiä kuule elämäni aikana, antanut potkuja aika paljon monelle ihmiselle ja tota, on osaa katunut, osaa en oo katunut ja mä oon tottunut siihen, että tulee paskaa niskaan, niin mua ei niin kuin henkilökohtaisesti kiinnosta se, että jos joku kokee sitten yhden tietokoneen osalta vääryyttä, että ei saanut, koska joku toinen paremmin perustellut henkilö sen sai. Ja mä en valitettavasti ole miljonääri, mä en pysty kaikille sieltä antamaan, mutta tällä kertaa voidaan tukea Pasiradiota ja voidaan tukea jotain, joka sellaista konetta tarvitsee. Jees. Mutta jatketaan musiikilla. Jatketaan musiikilla ja palataan astialle. Kiitos sinulle puhelusta, moro. Ja kohta varmaan alan nukkumaan. Tämä on muuten Eartha Kitt. Pitää saada vittu silmälasit päähän. Saadaan. Sanotaan, että tämä tekstiviesti rallat, mikä täällä on, niin... Ei. Kattonut tätä sessiota. Se on paho valitettavaa. Mutta tämä on Eartha Kitt.
Tänne voi laittaa tekstiviestiä. Laittakaa tekstiviestiä. Kirjoita P-väli viestisi ja laita se numeroon 16242. Maksaa vaan 1,90. Viestit alhaalta ylös. Puhe testi voi testi, jota haukkuu tehdä lentäjä. Asuintaloa, josta vuokraa kaupunkia haluaa olla Helsingissä asuntoja niille, jotka sen tarvitsee. Ei mulku, kun hyvä sydän sinne on. Ja lentäjä. Minä yritän tässä toteuttaa kaikki toiveet, mitä tähän on tullut. Nyt on toivonut vittu Vimpsen ja Race Ditchien and Saint. No se on saksaa, mutta jotain Vimpseniä täällä tulee varmasti. Pasi, sähän oot käynyt siellä videossa päätellen, mun mielikuva on, että se asuu 25-4 ihmisessä kampissa ja kusettaa. No, en tiedä. Pasi, onko testivuotsi ja oikeasti köyhä paskava, joka vaan kusettaa? Vai tiedä, että siitä ei edes mikään. Joo. Monte Carlo. San Jose. And eventually Tiffany. Grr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 r
Tänne Pasiradion studioon. Tilaa sinäkin pelipalveluita kätevästi tekstiviestillä osoitteesta www.pelipalvelimet.fi. Numeroon 16242. Viestin hinta euro 90 senttiä kappale. Ja viestisi tulla putkahtaa tänne Pasiradion studioon. Tilaa sinäkin pelipalveluita kätevästi tekstiviestillä osoitteesta. Jaa, täällähän juonteja on vittu kännissä, saatana, mutta... Jättä vielä hetki kohta loppuun. Pitäisikö meille vielä soittaa jonnekin? Ei, kuullaan musiikkia. Voit lähettää viestin studioon. Näppäile P, väli, viestisi numeroon 16242. Viestin hinta euro 90 senttiä kappale ja viestisi tulla putkahtaa tänne Pasiradion studioon. Tilaa sinäkin pelipalveluita kätevästi tekstiviestillä osoitteesta www.pelipalvelimet.fi. Riakale.fi. Webhotellit, bouncerit, Shell-tunnukset. Ei avausmaksu. Ja tämä on siis Pasiradio. Riakale.fi. Tähän ei muuten Muroradio pysty. Shell-tunnukset. Jatketaan harjoituksia vielä hetki aikaa. Kohta lopetellaan, mutta tähän ei Muroradio pysty. Thank you.
Mä olen muuten kännissä, saatana. Kännissä. Lopetellaan tää lähetys tähän. Nautetaan elämää.